Aiheena oli mikrobien monilääkeresistenssi. Ja mä olen laittanut tähän esitykseen, joka sitten tästä tulee tietty versio jakoon myöskin tuonne Filhan sivuille, niin näitä lyhenteitä. Yleensä mä aloitan tämän varmuuden vuoksi, vaikka kaikille nämä on pääasiassa tuttuja nämä lyhenteet, että tiedätte mistä puhutaan, ettei tarvitse arvailla esityksen aikana, mitä lyhenne tarkoittaa. Otsikkona oli moniresistenssi ja ensimmäinen ongelma, että miten me määritellään, mitä tarkoittaa moniresistenssi. Nyt mä keskityn tietenkin bakteereihin. Mikrobilääkkeitähän on myöskin viruksia ja sieniä kohtaan, mutta tässä esityksessä on pelkästään bakteereista puhutaan. Ja muutama vuosi sitten tuli Euroopan tautiviraston ja Amerikan vastaavan viraston yhteinen julkaisu. Siinä oli mukana eurooppalaisia ja muitakin asiantuntijoita näiden organisaatioiden ulkopuoleltakin. Ja ne määritteli nämä moniresistenssin. Tämä on tämmöiset yleiset määritelmät sille, että mitä tarkoittaa moniresistenssi. Ja siellä oli muun muassa nämä lyhenteet MDR, XDR ja PDR tässä julkaisussa määritelty. Ja ne joudutaan määrittelemään oikeastaan bakteerikohtaisesti. Ja heillä on semmoiset taulukot siellä. No se mitä mä olen tähän kuvaan laittanut, niin on tämmöiset vielä yleistetyt versiot näistä määritelmistä, että MDR on tämmöinen bakteeri, voidaan puhua, jos se on resistentti kolmelle tai useammalle eri antibioottiryhmälle. Ja tämä ei tietenkään koske tämä määritelmä mykobakteeri, tai siis tubia, vaan muita bakteereita. Sitten XDR on semmoinen, että se on lähes jo melkein kaikille resistentti. Sieltä löytyy yksi tai kaksi antibioottia eri ryhmää ja niiden edustaja, jolle tämä on in vitro-testauksessa herkkä. Ja sitten PDR on semmoinen bakteeri, jotta ei ole enää yhtään käytössä olevaa mikrobilääkettä, jolle tämä in vitro-testauksessa olisi herkkä tämä bakteeri. Ja itse asiassa tällaisia PDR-kantoja, ne on hyvin harvinaisia, mutta niitä kyllä esiintyy jo nykyään. Yksittäisiä kantoja ja jopa pieniä epidemioita saattaa olla tällaisten bakteerikantojen aiheuttamana. MRSA on määritelmän mukaan, niin se on tämän ECDC, CDC määritelmän mukaan, niin katsotaan, että se on jo MDR. Sitä tietysti voidaan vähän kritisoida tällä hetkellä, koska uusia lääkkeitä sen hoitoon on tullut, muun muassa kefalosporiineja. Kaikki kefalosporiineja ei auta heti ole, tai siellä on resistentti kaikille kefalosporiineille. ESP on usein MDR, ja sitten nämä karpapenemaaseja tuottavat kannat, eli CPE-kannat, niin ne on näitä XDR. Ja sitten tämä VDR, Acinetobacter pseudomonas, jota me tässä esityksessä ihan lopussa käyn läpi myöskin näitä kahta viimeistä, niin ne on sitten eri vaihtoehtoja löytyy, mutta nehän on luonnostaan aika resistenttejä. Että hankittua resistenssi on sen lisäksi. No, mikrobilääkeresistenssin seurantaa Suomessa tehdään, tai on meillä useampia seurantajärjestelmiä, jotka olen luetellut tähän, ja minulla on seuraavassa esityksessä, tai tässä esityksessä lähden tästä FIRESTä, FINRES-kuvia näytän, ja jonkin verran myöskin tartuntarekisterin kuvia. Tämä FINRES-raportti, joka löytyy verkostakin, löytyy tuolla FINRES 2013 hakusanalla esimerkiksi, niin sinnehän kerätään kliinisten laboratorioiden tuottamaa herkkyystietoa, jonka THL kokoaa yhteen omaan tietokantaan ja julkaisee tämän raportin. Ja se, mikä tässä tämän esityksen kannalta on merkittävä, on, että nyt viime vuonna tähän raporttiin saatiin mukaan tällaisia moniresistenssiprofiileja näille bakteereille, tietyille bakteereille. Tässä on esimerkkinä Acinetobacter baumannii niin nyt, ja täällä näkyy, jos on vuodet, ja täällä on resistenttien osuus, ja nyt tässä on se mikrobilääkeyhdistelmä täällä alla näkyvissä. Eli kuinka paljon esimerkiksi tässä oli meropeneemille ja fluorokinolonille resistenttejä kantoja kaikista Acinetobacter-kannoista, joita nämä kliiniset laboratoriot oli tutkineet ja tähän tietokantaan tietotoimitettu. Ja vastaavanlaisia tuloksia löytyy Acinetobacterin lisäksi E. colille, Klebsiella pneumoniille, pseudomonakselle, Staphylococcus aureukselle ja Streptococcus pneumoniille. Jotain kuvia mulla tässä onkin näistä raportista tämän esityksen aikana. Mutta käydäänpä ensin näitä moniresistenttejä bakteereja ja niiden epidemiologista tilannetta nyt lävitse tässä. Mulla on tässä näin tärkeimmät, ihan kaikkea ei käsitellä ja sen aika lailla esimerkinomaisesti käy näitä läpi. No, niin kuin määritelmäkin jo sanoi, MRSA:ta pidetään aina moniresistenttinä bakteerina. Se moniresistenssihan syntyy siitä, että se on hankkinut nämä
näitä MEC-geenejä ja sitä kautta se ei nämä beta-laktaamiryhmän antibiootit enää tehoa tähän aureukseen. Eli tulee resistentiksi kaikille stafylokokkipenisilleen ja kefalosporineille ja karbapeneemeille. Tämä on suhteellisen yksiselitteisesti todettavissa laboratorioissa, milloin stafylokokkusaureus on MRSA ja milloin ei. Jos katsotaan epidemiologista tilannetta, tämä on FINRES-materiaalista. Me nähdään, että tämä on prosentteja täällä esittää, ja tämä tarkoittaa nyt kuinka paljon MRSA on stafylokokeista. Ja tässä on eri näytetyypit, verivirtsa- ja märkänäytteet. Me nähdään, että osuus on suhteellisen pieni. Esimerkiksi verestä invasiivisista infektioista ne löydetään 1-2% välillä kaikista kannoista. Ne on MRSA suomalaisessa materiaalissa. Se, mikä tässä on mun mielestä merkittävää, on se, että se ei ole mitään selvää nousua nähtävissä missään näissä näyteryhmissä. Pikemminkin voidaan jopa ajatella jonkinlaista laskua. Mutta ennen kaikkea voidaan ajatella, että se tilanne on ollut on suhteellisen vakio. Ei ole menemässä huonompaan suuntaan ainakaan MRSA:n kohdalla. Sitten jos ajatellaan vielä, että se vielä tulee resistentimmäksi, eli on MRSA, ja vielä sen lisäksi resistentti muita mikrobilääkkeitä kuin näitä beta-laktaameja kohtaan, esimerkiksi fluorokinoloja, aminoglykosideja tai jopa niiden kaikkien kombinaatioita kohdaan, niin sitten prosentit tulee jo hyvin pieneksi. Eli siis kun nyt verrataan siis kaikkiin aureuskantoihin, mitä on eristetty. Tietenkin MRSA:n sisällä niin näiden osuus on, siellä on MRSA-kannoista, niin fluorokinoloresistenttejä on paljon enemmän kuin mitä tämä näyttää tässä. Mutta tämän tyyppinen moniresistenssi ei ole siis kokonaan määrään verrattuna niin kauhean iso. Suomen tilanne vastaa hyvin sitä, mitä Euroopassa tiedetään. Eli tässä on nyt tämän eurooppalaisen verkoston EARS-netin kuva, tai kaksi kuvaa siitä vuosilta 2010-2013. Nämä on siis verestä ja likvorista, eli invasiivista infektioista eristettyjen stafylokokkien, niin kuinka paljon siellä on MRSA:ta. Ja mitä punaisempi kuva, sitä korkeampi se prosentti on. Me nähdään, että tietyissä Etelä-Euroopan maissa tämä tilanne on aika huono. Puhutaan lähes 50% kannoista, jotka on MRSA:ta tuottavia stafylokokeista. Mutta se, mikä on positiivista, niin Euroopan kartta on tullut vähemmän punaiseksi tänä aikana. Täällä nähdään se kokonaisen lasku, minkälainen trendi on vuosina 2010-2013 ollut Euroopan tasolla, kun samaa keräystä on toistettu vuodesta toiseen. Se on tietyissä isoissa maissa, vaikka niiden väri ei tässä ole vielä kunnolla muuttunut, tietysti me nähdään jotain tiettyjä muutoksia tässäkin, niin on saatu näitä torjuntatoimia onnistumaan, mikä on johtanut siihen, että MRSA:n osuus on jonkin verran laskenut, tai ainakin kehitys on ollut parempaan suuntaan. Toisaalta täällä pohjoisessa ollaan pysytty suhteellisen vihreinä tämän asian suhteen. No, enterokokki, ennen kaikkea tämä vankkumisinteresentti enterokokki, niin siinä on tapahtunut oikeastaan semmoinen muutos näiden viimeisten vuosien aikana, että kun kliiniset laboratoriot on saanut uusia tunnistusmenetelmiä käyttöönsä, ennen kaikkea tämä massaspektrometriaan perustuvia, niin enterokokit voidaan tunnistaa paremmin kuin aikaisemmin. Ja silloin näitä uusia lajeja, tänne on laitettu, ei tänne mitään uusia lajeja, mutta niitä löydetään helpommin, kun ne pystytään saadaan paremmalle tasolle. Ja vankkomysinteresistentti enterokokki on määritellään tällä hetkellä niin, että se on Enterococcus faecium tai Enterococcus fecalis, joka on hankkinut nämä vankeenit. Ja silloin se saa resistenssin tätä vankkomysiniä kohtaan. Ja vankkomysiinihän on hyvin tärkeä lääke enterokokki-infektioiden hoidossa, koska niin kuin mä alussa mainitsin, niin nämä on aika lailla jo luonnostaan nämä enterokokit, varsinkin faecium, niin resistenttejä eri antibiootteja kohtaan. Ja nyt pienenä ongelmana ja vähän mietinnän kohteena on se, että miten näihin muihin lajeihin suhtaudutaan, pitäisikö nekin lukea VRE:ksi vai ei. Ja ihan tarkkaan ottaen eurooppalainen suositus, mikä tällä hetkellä on olemassa, niin VRE:hen luetaan vaan nämä kaksi lajia. Ja jos me katsotaan sitten esimerkiksi nyt näiden kohdalla tilannetta Suomessa, niin se on suhteellisen hyvä. Täällä on siis kantamäärät, eli yksittäiset isolaatit, mitä löydetään, ei prosentteja. Ja se on näytteet ja eri vuodet, niin voidaan todeta, että yksittäisiä VRE-löydöksiä Suomesta tulee. Saattaa tulla jonkinlainen pieni epidemiakin, mutta tällä hetkellä tilanne vaikuttaa näiden suhteen varsin hyvältä. Ja se koskee myös Eurooppaa, valtaosaa Eurooppaakin, lukuun ottamatta muutamia maita, kuten Irlantia. Sitten mennään streptokokkus pneumoniin. Tässä on nyt sitten
verestä eristetyt streptokokit ja taas Finres-materiaalia. Ja katsotaan yleensä resistenssin kehittymistä vuosien 2008-2013 välillä, niin me nähdään tässä, että erytromycin resistenssi olisi ehkä jonkin verran laskussa. Vastaavasti tämä penisilliini herkkyydeltään alentuneiden määrä, eli nämä R ja I, tässä on pelkästään täysin resistentit, tässä on ne myös, jotka herkkyydeltään alentuvat mukaan, tämä olisi pikkusen jopa nousussa tänä aikana ollut vielä. Mutta näitä todella R ja niitä on aika vähän. Jos me katsotaan Euroopan tilannetta pneumokokin suhteen, ja tässä nyt on esimerkkinä makrolidiresistenssi, eli erytromycin resistenssi pääasiassa, niin me nähdään, että Suomi on tämmöinen oranssi väriltään. Ja tietyissä Euroopan maissa tilanne on, ne on punaisia täällä. Me erotaan jonkin verran siitä, mitä täällä näissä muissa Pohjoismaissa on. Esimerkiksi Norja, Tanska, niin on ollut vihreitä ja Ruotsikin on pikkusen vähemmän punainen kuin mitä me olemme tämän suhteen. Tässä on sitten, ja tuo oli siis invasiiviset infektiot tuossa. Ja tässä on sitten pneumokokki, mutta nyt ollaan tultu ikäryhmään alle 5-vuotiaat ja on märkänäytteet. Ja tästä me nähdään, täytyy katsoa välin kelloa, että pysyn aikataulussa. Tästä me nähdään, että erytromycin resistenssi on selkeästi tässä ikäryhmässä laskussa. Tuolla se on ollut korkeimmillaan joskus 2009, mutta sen jälkeen se on lähtenyt laskuun. Vastaavasti myös clindamycini. Myöskin penisilliinin herkkyydeltä alentuneiden määrä on laskus, tetrasykliinin sulfatrimetoprimi ja sitten myöskin näitä penisille täysin resistenttien määrä on laskenut. Tästä täytyy tosin huomauttaa se, että tuossa vaiheessa 2010-2011 Suomessa niin kuin muuallakin useissa Euroopan maissa vaihdettiin tätä tulkintastandardia, joka vaikutti tähän penisilliinin resistenteiksi tulkittavien määrään jonkin verran. Ja tässä on nyt mielenkiintoinen tämä asia sinänsä, että Suomeen tuli rokotusohjelmaan pneumokokkirokote 2010 syksyllä, ja se on hyvin paljon mahdollista, että tämä hyvä trendi, mikä täällä on nähtävissä, on tämän rokotteen aikaansaannosta. Ja toivotaan, että se jatkuu, eikä tämmöistä korvausilmiötä, mitä muualla on havaittu, niin tule tapahtumaan. No, pneumokokilla esiintyy myös moniresistenssiä. Finras-materiaalista se löydetään, niin kuin mä sanoinkin, eli täällä resistenssi penisilliini erytromycinia kohtaan, tai sitten tähän lisätään vielä tetrasykliinit mukaan, tai sulfatrimetoprimit, ja me nähdään, että se pyörii tuolla 10% molemmin puolin. Tässä on nyt kaikki näytetyypit ja kaikista ikäryhmistä koottuna yhteen, mutta tuollainen yleiskuva siitä, että moniresistenttejäkin bakteereja, jotka on useammalle eri antibiootille resistenttejä, niin löytyy. Nyt me ollaan käyty näitä gram-positiivisia läpi, eli siis MRSA, VRE ja pneumokokki, jotka oli tärkeitä, ja voidaan sanoa, että näiden kohdalla niin Suomen tilanne on pääosin pysynyt joko ennallaan tai jossain määrin, esimerkiksi pneumokokin kohdalla näyttää selvästi parantuvan resistenssin suhteen. Sitten me tullaan näihin gram-negatiivisiin, ja otetaan täältä ensin tämä hyvin yleinen infektioiden aiheuttaja, eli E. coli, missä virtsatieinfektioissa erittäin yleinen. Ja käydään läpi nyt vähän, mitä resistenssi tällä sektorilla on kehittynyt. Ja niin kuin tästä kuvasta, joka on myöskin Finres-materiaalia nähdään, niin tilanne on itse asiassa juuri päinvastainen, kun vertaa esimerkiksi siihen pneumokokin kuvaan, mikä oli vähän aikaa sitten. Nämä on nyt verestä eristettyjä E-kolikantoja. Ja tässä on kefalospori nyt ensimmäisenä ryhmänä, ja nähdään kaikissa selkeä nousu resistenttien kantojen osuudessa. Onneksi on kuitenkin alle 10%, mutta nousussa on. Sama koskee myös aminoglykosideja ja ciprofloxacinissa mennään jo yli 10%, ja myös täällä piperhetatsabaktaamissakin voidaan ajatella, että on nousua. Se mikä on positiivista tässä, niin on se, että meropeneemeille ja karvapeneemeille resistenttejä kantoja on äärimmäisen vähän. Käytännössä tässä materiaalissa ei ole yhtään. Eli näitä CPE-tä tuottavia kantoja, tai CPE-kantoja. Jos katsotaan Euroopan tasoa taas, niin se mitä me nähdään täällä, niin heijastaa varmaan sitä, mitä Euroopassa on tapahtunut. Tässä on esimerkkinä fluorokinolin resistenssi, eli esimerkiksi resistenssi ciprofloxacinia kohtaan, ja koko Euroopassa tilanne on sinänsä aika huono. Mulla ei ole nyt sellaista kuvaa, joka näyttäisi, miten se on kehittynyt tässä, mutta se mitä Suomesta äsken näytettiin tässä ciprofloxacinin kohdalla, pitää kyllä paikkansa muun Euroopan kanssa myöskin. Eli
resistenttejä kantoja, varsinkin Etelä-Euroopassa, mutta myös muuallakin esiintyy suhteellisen paljon. Nyt puhutaan invasiivisista infektioista. Tämä vertailtavuus on sinänsä kohtalaisen hyvä eri Euroopan maiden kesken. Tässä on nyt tartuntatautirekisterin materiaalia, ja tämä kuvaaja tehty sen perusteella. Me nähdään tässä, että ja nyt täällä on E. coli, mukana myös on klepsialla, ja sitten tuo MRSA:kin on otettu samaan kuvaan. Täällä on ilmaantuvuus 100 000 henkeä kohden, ja nyt on invasiivisista infektioista eristettyjen kantojen osuus. Ja paljonko on niitä, jotka on kolmannen polven kefalosporinille resistenttejä, joka nyt tässä on lyhennetty ESBL:ksi, ja mikä niiden osuus on siellä. Ja me nähdään E. colin kohdalla selkeä nousu vuodesta 2008, joista saakka näitä on ilmoitettu tartuntarekisteriin ihan tänne 2013 saakka. 2014 tilanne näyttäisi tasaantuneen. Vastaavanlaista nousua MRSA:n kohdalla ei ole nähtävissä, se on tälleen vähän heilunut. Klebsiolan kohdalla ehkä jonkin verran nousua, mutta ei yhtä jyrkkää. Ja jos katsotaan kantajuutta, eli ei välttämättä ole infektion aiheuttaja, mutta näitä löytyy kuitenkin, niin tilanne on E. colin kohdalla hyvin samanlainen. Tuossa se on kääntynyt 2013 jälkeen jonkin verran laskuun, mutta nousu on ollut melko voimakasta. Ja verrattuna näihin MRSA:han tai klepsiellaan, niin tilanne on ihan selkeä ero siinä. Eli Euroopan tasolla tämä fluorokinoliresistenssi, niin vastaavasti myös Euroopan tasolla ESBL:n osuus E. colilla on kasvanut, ja me tiedetään, että tämä on itse asiassa maailmanlaajuinen ongelma. ESBL:ää tuottavat E. coli-kannat on yleistynyt 2000-luvulla hyvin laajasti, ja se nähdään myös Suomessa sekä infektioissa että kolonisaatiossa. Ja se on tämmöinen selkeä ilmiö, jonka syitä ei ihan tarkkaan kyllä tiedetä, mistä se johtuu. Jos katsotaan ihan sairaalalähtöisiä infektioita, ja nyt taas verestä eristettyjä E. coli-kantoja, ja tässä on näiden tapausten määrä, täällä on paljon, mikä osuus on sitten ESBL:ää tuottavia tai kolmannen polven kefalosporin resistenttejä kantoja. Me nähdään tässä, että kun 1999-2013 aikana, niin tässä on ollut selkeä nousu myöskin täällä, eli sairaalalähtöisissä infektioissa. Klebsiolan kohdalla ihan vastaava asia ei ole havaittavissa. E. colin kohdalla tämä, että ESBL tuottavat kannat lisääntyy, niin tarkoittaa myöskin sitä, että näiden, jotka on resistenttejä useammille eri lääkeryhmille, niiden määrä lisääntyy. Eli tässä nähdään ne, jotka on ESBL ja jotka on fluorokinolle, esimerkiksi siprolle resistenttejä, se kasvaa ihan selkeästi tässä näin. Tämä on Finres-materiaalia. Samoin aminoglykosidia kohtaan ja jopa näitä kaikkia kolmea antibioottiryhmää kohtaan. Eli tämä ESBL ja yleistyminen tarkoittaa myöskin sitä, että monet E. coli-kannat, MDR-kannat todella, niiden määrä myöskin on lisääntymässä. Toki me pysytään vielä alle 5% kaikista kannoista, mutta esimerkiksi verrattuna siihen, mitä meillä oli MRSA:n kohdalla, niin tämä lukuhan on selvästi isompi. Ja nyt on kyseessä verinäytteet. Klebsiellan kohdalla vastaavaa tämmöistä ilmiötä ei ole havaittavissa. Eli niiden epidemiologia eroaa toisistaan klebsiellan ja E. colin. Mutta klebsiolan kohdalla on syytä muistaa se, että meillä on iso uhka olemassa resistenssin suhteen, ja se on nämä karpapenemaaseen tuottavat bakteerikannat. Tässä on nyt THL-materiaalia, ja katsotaan, miten paljon yksittäisiä CPE, eli karpapenemaaseen tuottavia kantoja Suomesta on löydetty vuosina 2009-2014. Täällä on ne eri karpapenemaasit, niitä on monenlaisia, ja niitä kaikkia löydetään. Mutta tämä pylväs tässä kuvaa paljon kaikkia yhteensä on tullut. Ja vuoden 2013 pylvässä on mukana tämä meidän ainut epidemia, mikä täällä Suomessa on ollut, johon kuuluu kaiken kaikkiaan 9 bakteerikantaa. Ja 10 bakteerikantaa 9 potilasta. Mutta tässä me nähdään selkeä nousu näiden kantojen määrässä. Niitä löytyy enemmän, on löytynyt joka vuosi enemmän kuin aikaisempina vuosina, varsinkin jos tästä poistetaan se epidemian kannat. Ja erityisesti nämä tietyt NDM-tuottavat kannat, ne on yleistymässä, ja me tiedetään, että tämä on esimerkiksi hyvin yleinen, nämä tämän tyyppiset karpapenemaaseen tuottavat kannat on hyvin yleisiä esimerkiksi Intian niemimaalla ja Aasiassa. Ja niitä saadaan esimerkiksi matkailun yhteydessä ilman kontaktia sairaalaympäristöön. Ja se saattaa olla sen syynä, minkä takia niitä täälläkin löydetään nyt enemmän, kun matkaillaan enemmän. Tämä kuvaakin sitä, että mistä nämä on tullut. Tämä on tosin vuoteen 2013 saakka, sitä ei ole päivitetty sen jälkeen, mutta me nähdään esimerkiksi nämä E. coli-kannat ja
klepsilapneumonikannat, niin hyvin paljon esimerkiksi tulee Intiasta tänne. Me ollaan jäljitetty sitä, että mihin näillä potilailla on ollut kontaktia sitä ennen kuin tämä bakteerikanta on löydetty. Ja kun katsotaan vuosia 2009-2014, ja 70% tapauksista me pystytään selvittämään, tai potilaalla on siis kontakti jonnekin ulkomaille. Esimerkiksi on matkustellut Intiassa jonkin aikaa aikaisemmin, ennen kuin tämä tämmöinen bakteerikanta löydetään ulosteesta. Eli se on selvä riskitekijä sille, että kolonisoituu tämmöisellä hyvin kohta puhun nyt resistenssistä lisää, niin hyvin resistentillä bakteerikannalla. Tai jos sitä on ollut sairaalahoidossa jossain maassa. Ja niin kuin mä sanoin, nämä on hyvin, hyvin resistenttejä nämä tietyt bakteerikannat. Nyt me mennään lähelle jo sitä, mitä oli se PDR. Eli tässä on Klebsiella pneumonia, jolla oli tämä NDM-karvapenemoisi. Potilas oli matkustellut Intiassa. Tämä ei aiheuttanut infektiota tämä bakteerikanta, mutta se löydettiin hänestä, eli oli kolonisoitunut. Voin tässä vaiheessa sanoa, että suurin osa näistä löydöksistä on itse asiassa kolonisaatiota. Hyvin vähän on infektioita, todella. Ja jos me katsotaan, niin tämähän on resistentti lähes kaikille antibiooteille, mitä on olemassa. Eli kefalosporinit ja penisilinit täällä, karvapenemit täällä, jopa inhibiittoriyhdistelmät täällä, resistentti. Sitten tulee fluorokinolit, tetrasykliinit, sitten tulee tämmöisiä nitrofurantoinia, temosilliinia, fosfomysiiniä, klorafenikoniä, sulfatrimia, kaikille resistentti. Ainoa mikä on, niin on tämä vanha kolistiini, jolle se oli in vitro-testauksessa herkkä. Sanoma, mikä tässä on, että näällä Kreikassa, Italiassa, tai ainakin he on raportoinut myös kolistiinille ja kaikille aminoglykosideille resistenttejä Klebsiella pneumonikantoihin, jopa useammasta eri kaupungista, joka tarkoittaa sitä, että siellä saattaa olla kehittymässä, ei sitä tiedä vielä, tilanne, että ne lähtee samalla lailla leviämään siellä. Toki se tulee sitten vaikuttamaan jossain vaiheessa myös meille tänne, kun potilassiirtoja tulee, mikäli se on hyvin pääsee hyvin laajalle leviämään siellä. Ja sitten nämä hoitovaihtoehdot alkaa olemaan vähissä, kun se on näillekin resistentti. Mutta toivotaan, että ainakin me pystymme näiden leviämisen estämään täällä. Karvapenemiresistenssissä on tapahtunut selvää kehitystä Euroopan tasolla heikompaan suuntaan, ja Klebsiella pneumonian kohdalla 2009-2013 ja taas tätä Euroopan tautiviraston materiaalia. Eurooppa on pääosin vihreä, mutta tietyt alueet on muuttunut jo punertaviksi ja hyvinkin punaisiksi, niin kuin Kreikka täällä näin. Mutta tämä ei valitettavasti anna ihan koko totuutta siitä kuvasta. Tuohan kerätään invasiivisista infektioista tieto. Niin kuin mä sanoin, suurin osa meidänkin tapauksista on potilaat, jotka on kolonisoitunut näillä. Ja se on se edeltävä vaihe. Jos me katsotaan Eurooppaa, niin Eurooppa on toisen tyyppinen väriltään. Se ei ole enää vihreä. Islanti on vihreä näiden suhteen. Siellä ei ole tällaisia. Tähän on luettu mukaan nyt myöskin muutkin kuin ei-invasiiviset infektiot. Tämä on oikeastaan tämmöinen paikallisten referenssilaboratorioiden ja asiantuntijoiden analyysi maan tilanteesta. Ja se antaa kyllä sen kuvan, että Euroopassa karvapenemiresistenssi on tietenkin näissä maissa, ja Israel on mukana tässä, erittäin huono, mutta se on myös muutamissa muissa maissa niin selvästi lisääntynyt, ja sitten se ongelma on olemassa siellä. Esimerkiksi Irlanti on tuolta, Unkari on tämmöisiä esimerkkejä, jossa se on suhteellisen huono tietyissä osissa, tietyissä sairaaloissa. Siellä on tapahtunut bakteerikantojen leviämistä sairaalasta toiseen. Ja sitten meillä ei ole kaikista maista läheskään kattavia tietoja edes. Vielä hälyttävämpää on tosiaan tämä, että näitä, jotka on kolistiinille ja näille aminoglykoseille, siis käytännössä kaikille antibiooteille, mitä EASNETiin kerätään, niin resistenttien bakteereja löytyy täällä hyvin korkeita prosentteja näissä maissa. Et toivottavasti se tilanne ei siellä sitten, no en tiedä, saadaanko sitä kuriin, kun sitä tähänkään mennessä olisi saatu kuriin, mutta aika heikko se on näiden tiettyjen maiden osalta. Sitten muutama sana tästä akinetobakteerista ja sitten pseudomonaksesta. Eli mehän tiedetään, että akinetobakteerit, nehän aiheuttaa infektioita lähinnä tämmöisille potilaille, joiden immuunipuolustusjärjestelmä on heikossa kunnossa, ja ne on luonnostaan hyvin resistenttejä. On kourallinen lääkkeitä, mitä voidaan käyttää niiden infektioiden hoidossa. Ja tässä on Findas-materiaalia, ja katsotaan, miten moniresistenssi, jos tämä määritellään, että on karpapeneemi,
eri meropeneemiä, esimerkiksi fluorokinolla, niin miten niiden osuus on Suomessa? Kuinka paljon tämmöisiä kantoja löytyy Acinetobacter baumannin kohdalla? Ja se on onneksi aika alhaista. Ja itse asiassa se on mennyt viimeisten vuosien aikana vähän parempaan suuntaan. Se ei ole mikään hälyttävä tilanne. Pseudomonaksen kohdalla, jos katsotaan moniresistenssiä, niin siellä on jonkin verran nousua, joka lohtuu lähinnä ennen kaikkea karvapeneemiresistenssin tietystä noususta, mutta edelleen prosentit on aika pieniä. Mutta näiden kohdalla sekä Acinetobacterin että Baumannin kohdalla täytyy muistaa se, että ulkomailla ja Suomeenkin näitä on löydetty useitakin kappaleita, niin esiintyy hyvin, hyvin resistenttejä bakteerikantoja. Eli tämä oli Acinetobacter baumanni, joka on täällä Suomessa eristetty, joka oli siis tokolistiini löytyy täältä, jolle se oli herkkä, mutta kaikille muille resistenteille, ainakin osa, tästä tämä oli useampi kanta löytynyt, niin osa oli jopa topralle resistenttejä. Niin tuossa on nyt kaikki ne lääkkeet, joille eurooppalainen suositus antaa herkkyysmääritysrajat, jotka siis katsotaan, että ne on tehokkaita baumanniin aiheuttamien infektioiden hoidossa. Lähes kaikille oli resistentti. Tämmöisiä löytyy maailmalla ja niitä voi tulla tännekin. Eli se täytyy pitää mielessä. Eli yhteenvetona voisin todeta, että meillä mikrobilääkäristen seuranta on Suomessa ihan hyvällä tasolla. Se perustuu usean eri järjestelmään. Ja jos me katsotaan näitä järjestelmiä, me tiedetään, että esimerkiksi MRSA VRN kohdalla tilanne on pysynyt suhteellisen vakaana, jossain määrin jopa parantunut. Pneumokokin kohdalla ilmeisesti rokotusohjelma vaikuttaa ja resistenttien kantojen osuus on laskussa, mikä on hyvä asia. Suomi on ollut vähän ehkä jäljessä muita Pohjoismaita ainakin tämän resistenssin kehityksen suhteen. Sen sijaan gram-negatiivisten kohdalla ESBL:n yleistyminen maailmanlaajuisesti näkyy myös täällä ja se on iso ongelma, aiheuttaa hoidollisiakin ongelmia. Ja nämä todella resistentit karpapeneemaaseja tuottavat gram-miinussauvat niin on iso ongelma tietyissä eurooppalaisissa maissa jo tällä hetkellä ja meillä se nähdään, että tänne tulee yksittäisiä bakteerikantoja. Lähinnä tulee muualta potilaiden mukana. Kiitoksia. Ja nyt olisiko kysymyksiä? Minun täytyy vaihtaa toiseen puhelimeen, kun siihen tulee nämä tekstiviestin mukana tulevat kysymykset, jos niitä tulee. Joo, hei. Mä kysyisin sellaisen asian, että tästä MRSAsta esimerkiksi, kun meillä oli yhdessä tai meidän paikassa se ilmentyi tapauksia ja sitten sitä yritettiin päästä eroon. Ja tarttuuko se siis myös pintojen ja siis tarkoitan tällaisten pöytien ja pintojen ja ovenkahvojen välityksellä, kun se oli meillä niin kuin sellainen iso ongelma ja ei millään meinannut päästä niistä tapauksista. Niitä aina tuli uudestaan ja uudestaan just tämä resistentti, tämä Staphylococci aureus. Joo. Kyllä se pääosat leviämistä varmaan tapahtuu ihan käsien välityksellä. Näin voidaan ajatella. Mutta mä en nyt ihan voi mennä sanoa, kun en ole varsinaisesti MRSAan keskityt, että kauanko se säilyy pinnalla ja kuinka kauan se on tartuttava siitä, mutta ei se nyt ihan heti myöskään siitä kuole. Eli kyllä niitä pintojakin täytyy hoitaa. Ja siihenhän ei ole niin kuin antibiootti, joka muuta kuin yksi tai kaksi, joka tehoo. MRSA-hoito on siis, joo, meillähän on ollut perinteisesti se, jos on infektiosta kysymys, niin vankkomysiini, se semmoinen antibiootti, jota on käytetty sen hoidossa. Nyt on viime vuosina tullut kaksi uutta kefalosporiinia. Mulla ei ole nyt tällä hetkellä tietoa, mikä resistenssi Suomessa on, MRSA-resistenssi niitä kohtaan on, mutta maailmalta on raportoitu, että se on hyvin vähäistä. Ja sitten on tullut muutamia muitakin lääkkeitä, ne ei välttämättä kaikki ole vielä käytössä Suomessa, jota voidaan käyttää MRSAn aiheuttamien infektioiden hoidossa. Tämä on sellainen alue, missä lääketeollisuus on onnistunut tuottamaan uusia antibiootteja. Olisiko muita kysymyksiä? Odotatko vähän, niin toi mikrofoni tulee. Onko jotain erityisiä ohjeita turisteille, kun kaikenlaisista vatsataudeista ja rokotuksista ja malarioista niin kuin ihmisille tiedotetaan, mutta yleensä näistä niin vaan ammattilaiset keskenään puhuu, että 80% kantaa jotakin, kun tulee Intiasta ynnä muuta, niin onko jotain käytännön ohjeita? Mä luulen, että meidänkin ohjeissa mainitaan se, että se on tämä perusohjeet, mitä käytetään turistiripulin ehkäisyyn, niin niitä käytetään, niin ne toimii myöskin näiden mikrobilääkkeille resistenttien bakteerien kolonisoitumisen ehkäisyssä.
Eli hyvä käsihygienia, hyvä WC-hygienia ja täytyy miettiä, mitä syö, mitä juo. Että se on tietenkin tämmöisissä maissa kuin Intia, jossa perushygienian taso saattaa olla hyvin heikko, niin aika hankalaa toteuttaa, mutta ne on ne parhaat ohjeet, mitä voidaan antaa. Olisiko vielä kysymyksiä? Hyvä. Jos ei, niin kiitoksia ja me jatketaan sitten enää eteenpäin.